I'm expressing with my full capabilities, and now I'm living in correctional facilities. Cause some don't agree with how I do this. I get straight and meditate like a Buddhist. I'm dropping flavor, my behavior is hereditary. Mata boy. Ice cube, because it's said it get funky when you got a subject and a predicate. Se oli yksi se tyyppi. Me ollaan neljästä, nyt ei kukaan vittu, kun olisi kai meitä semmoista polustyyppiä. Kaikki tehdään niin varmasti. Se ei tämmösiä pikkupikkejä vaan. Välisät on pitkällä talolla, sieltä palkalla talolla tuolla kaukana siellä on jäänyt. Näkyy. Mä oon ammusta ikkoja, jos sä näet. Pino. Missä? Toinen ikkuna. Mä näen sen. Ootakko se tulee näkyvimään musta? Se tuli ovesta! Ei tuu. Mistä ovesta? Ala-ovaistako? Ala-ovaista tuli jäätä. Okei, ota mä kato. Se on alakerrassa, mä näen. Oota. Kuka ei smoke? Mä. Siellä yläkerrassa on vielä. Häh? Ei. Mä saisin, mä tapoisin. Riittää on joku hengissä vielä. Mä tapoisin. Se on tuolla ikkunassa. Joo, mä katoisin. Mulla on perusteet, mä käytän heti. Sisällä, ylös tulee. Ylös tulee. Ota, mä tiedän, ylös tulee, se on ylhäällä. Se on vallut tuolla. Ota se perusteet. Se on ylhäällä. Ja mä oon ylhäällä. Täällä, se tuli jalas. Ammukaa se. Mä saisin. Nice. Alue. Meitä on 4 nyt. Otatko sinä first aid? 8 vielä. Tulkaa, ei saa tälemään. Mulla ei oo mitään. Käy. Mä annoin sulle ne first aid, mihin sä laitat? Tulkaa tähän kivelle. Mä roppasin sulle 4 niitä. En mä kahton. Mä kuulun. Mä sanoin, että otan ne. Ei vallu. Ryömi tänne. Annat sille sen merkki. Ei, mulla on first aid. Ryömi. Mä näytkin huolen tähän, mä en kerkeä ryömi. Mut ota sieltä. Mä en kerännyt ryömiä. Tääkö siellä? Ei oo 3. Are you ready? Go in it, dude! Go, you can do it! Meidän pakko mennä kohta lähemmäs. Mennään tätä mäen puolta. Ihan kämppi tohon mäen rajalle. Mä heitän rannu tuolle keskelle taloja. Tulkaa tänne näin, koverakka mua takaa. Näkyykö? Täällä, vesti, kiven takana. 300. Mä tapoisin. Täällä oli AVM. Tää talo on tyhjä tämä talo. Saakeli. Janne! Arta, sä tuu sisälle. Tää vittua pojat. Me äkkiä Janne ampuu. Tää vittua pojat. Mennä sisään, Sisälle. Survive. Tuu vähän tänne päikki. Siinä ei näkyy sitä sun crosshairia ollenkaan. Mitä ei löydy. Sen pitää liikkua ihan kohta. Mä en nyt tiputa sulle. Alue on vielä vasemmin. First aid. Pojat. Te kusee. Janne sai. Eikö? Mä heitän ranaatit tuonne, pysykää paikalla. Mä heitin sinne ranaatit tuonne mäen alas. Sitten se on siellä. Kuka heitti ranaatit sinne etupuolelle? Se on luultavasti tuossa toisessa talossa. Kuka heitti ranaatit sinne etupuolelle? Eh? Se mä oon ei Janne. Se pitää liikkua, niin on. Janne, heitikö sä ranaatit sinne etupuolelle? Ei Janne! No se on se vihu. Täällä. Se on. Tuli. Täällä se on tullut kanopio. Missä? Ei tompuu sitä ikkuu. Ei! Ja Arttu! Siitä. Nooo! Mitä on saatu tässä? Ei! Ai!
Vittu! Sulla on rikosrekisteri. Kuse purkki, sulla on rikosrekisteri.